Heippa, tänään me kuvataan Akar.iota ja se on kiva peli. Eli tätä näin me pelataan. Yeah. Mennään vaikka nyt ilman nimeä ihan. Akar. Oho. Akar. YouTube. Tässä on noin. Tää on hauska. Ai, täällä näkyy kuinka monta palloa mä oon syönyt. Täällä on vaikeampi ohjata mitä tietokoneella. Troll XD. Aika kiva möykky tuossa oli äsken. Tuossa yhdessä pallossa. 20. Pienenä ollaan tämmösiä nopeita. Tästä kannattaa mennä tästä paikoillaan olevasta vihreästä. Koska se kasvantaa sua, kuten huomaat. Juu, ja älä ihmettele, jos mulla on outo ääni. Koska mä en ole ennen kuvannut. Ja tää on nyt mun papan kanava, niin sorkke. Mä kuvan tän selitykeen. Mä vaan täällä teen jotain. Tässä niinku kasvaa yhden pallon. Vai? En mä tiedä. Mikä tää on? Tää oli tommonen. Tralalala. Tralalala. No nyt mä oon jo tätäkin isompi melkein. Jos sä syödä sut please. Please saanko syödä kun pienen? Ei! Ei! Mä oon tyhmä. Ja mä en oo syönyt kovasti. Näin vähän näitä palloja. Näin. Juu. Ei. Mä oon niin tyhmä. Mutta. Ja ei mulla nyt tässä ollut mitään muuta, niin 3 min ja puoli min vähän enemmänkin riittää, mutta se olisi moro.